Hei! Ois sitten ystävällinen. Äiti ei muista enää paljon mitään. Päivää. Päivää? Päivää! Että oottekin varmaan se eläinlääkäri. Joo, tervetuloa vaan. Oikein kovasti. Napaan kaffen. Kissa on jossain piilossa. Onhan se varmasti kunnolla kiinni. Tiedäthän sä Hujala, että me jäädään kaipaamaan sun palveluksia. Aha. Sulla on jo kiire. Pohjoiseen menevät junat ei odota. Eikö sä oo se? On se se. Et sitten lähtenyt. Olis tullut ikävä. Just joo. Kannattais vaihtaa alaa. Mun duunissa joutuu tavallisesti tekemisiin vain yhden elimen kanssa. Mä oon mies. Se ei oo niin yksinkertaista. Kato mua. Kuvitteletko sä, että se on jotenkin yksinkertaista mulle? Tervetuloa vaan tähän matalaan majaan. Ei ole koolla pilattu, mutta sijainti on hyvä. Lyhyen työmatkan takia vois vaikka antaa alennusta. Huomenta.
huomenta. Ole hyvä. Tää keikka tekee sit 2 lippua. 1 per homma. No sehän nyt on itsestään selvää. Toimitus mulle, liput sulle. Mitä helvettiä sä täällä teet? Töitä tein eilen illalla. Otatko sä Hujalalta edes rahaa? Haista sä kuule, velipoika paska. Moi. Onks sun isä ja äiti kotona? Haista vittu, mä tiedän mitä saa aiota. Isä, et pääse ylös sisään. Hei, anteeks tää. Tuu vaan sisälle. Onko teillä mielipidettä siitä, kumpi leikataan ensin? Ota mut. Jos mä jään yksin, niin mä en välttämättä pysty enää. Vielä paremmin. Mitä pidemmälle olet valmis menemään, sitä kauemmas voit matkustaa. Satana vitu kusipää! Hei, hei, hei! Rauha! Tää on sun parhaaksessa. Ymmärrät sitten, kun sä oot vanhempi ja kaukana täällä. Mitä ymmärtämistä tässä mukaan on? Sulla on tulevaisuudessa parempaa. Mitä tulevaisuutta mulla mukaan orpuna on? Samanlainen kuin mulla. Liput ensin. Me sovittiin 3 lipusta. Eihän sovittu, vaan 2. 3. 2. 3. Mä oon aivan varma, että 2. 3. Mä kuulin. Haluatko sä, että mä avaan tän? Okei, okei. Hei Kasper!
Hei, ota koppi. Kiitti. Mitäs nyt sitten? Henkilöjuna pohjoisen kapitaaliin lähtee raiteelta 3. Hyvää matkaa.